Iisokkia pitää itse vettä. Siis mun teekkarilakki haisee skumpalta. Jaha. Sä oot kaatanut siihen skumppaa. No ei kun se oli se lakin kasto ja siihen kaadettiin siis yli litra vaan sitä, niin ei ihmekään. Siis mun teekkarilakki kastettiin skumpalla silloin ennen kuin ne laitettiin päähän. Jaha. Vai Pekka tee lakin kasto? Ei. Eikö? What? Meillä oli lakin kasto. Miksi mä en oo kuullutkaan tästä? No. No en tiedä. Mutta siis tyyppejä, mulla on 3 tyyppiä tyyliin kaatu skumppaa siihen mun lakkiin. Ja mun piti juoda sen, mutta ei ehtinyt, kun mun piti mennä ryhmäkuviin koko ajan. Niin mä vaan join kaiken mitä pystyin ja kaadoin sitten loput siihen. Tai niin, se loput vaan kaatui mun päälle oikeastaan sitten. Kaikki mitä se oli imenyt ja siis se vaan valuu sitä skumppaa ja sitten kun mä aamulla joskus saavuin kotiin mä viskasin lakin mun penkille ja menin nukkumaan, niin mun lakki oli valottanut skumpat siihen penkillekin vielä ja nyt mun penkkikin haisee skumpalta ja siinä on vaan tahtas sitä. Skumppapenkki nyt. Skumppapenkki, skumppalakki. Okay. Oh my god. Aivan mahtava modi Isaacien. The man who sold the world as lost. Niin tää aina tulee tuo Metal Gear Solid laulu. Hyvä. Kun tää ottaa vahinkoa. Elikkä ei siis koskaan tietenkään minun tapauksessa, koska mä en ota vahinkoa, mutta silleen. Juu, ihan perus. Noin. Ja onko tuo Veikka muuten sun oma ennätys tuossa tuo luku vai silleen top paras mitä on? Mikä niistä? Ehdota tuota omaa speedrunnia. Omaan parhaaseen. Elikkä tuon 43.36 on oma ennätys. Joo, okei. Joo.
Ja sitten kun siellä on se best Onko tuo pass, best possible? Niin. se on käytännössä yhdistettynä kaikkein nopeimmat vaiheet, mitä me on tehnyt tässä. Okei, joo. Mikäs? Ja sitten jos se käytännössä tekstin vieressä on kultainen numero, niin sitten me tektiin sen välivaiheen kaikkein nopeimmiten. Eli se best possible time laskee. Joo. Mm. Se Rock Bottom Lostilla ekassa floorissa. Mä en oo koskaan saanut Rock Bottomia silleen. Mä oon saanut sen kerran aiemmin ihan deliriumin. Se just ennen deliriumia. Ai että tekee hyvää. Mä oisin vielä saanut itelle tuon... Ja siis Rock Bottomhan Oliko se, että se myös estää Angel ja Devil Roomien vähenemisen? En oo varma. Se on ihan hullu. Okei. Okay. Jos mä nyt vielä olisin saanut yhden pommin, niin mä olisin saanut itselle Devil Roomin tässä heti alussa vielä. Moi. Hello, Rabbi. Okei. Okay. 5 iso patteri. Oh my fucking god. Mikä mulkku? Tänä itse asiassa onhan tuo ihan hyvä. Mä sain Sharp plugin itselleen tyypiltä Lostina, eli se on täysin hyödytön. Mutta mulla on mun Eternal D6 ja se on Mystery tai Secret Roomissa, niin mä voin saada siitä jonkun Secret Room itemin. Mä olisin tahtonut itelle... no, we need to go deeper, on ihan kivaa. Joo, sitten otetaan tuo, noin ja noin ja... Jos mä olisin tästä vielä yhden sähkön saanut. This black really bro. Katoinko sä Pehtu ne videot, mitä mä lähetin sulle?
No, mä Mä kyllä ymmärrän. vähentänyt. Mä oon kattonut näkyy. Oh my god. Mä tulin vähän sen. Älä tule. Joo. Älä tule. Miksi sinä tulet? Joo. Siis mä tuun sinne, en mä tiedä, joo. Mä oisin voinut rerollata tuon tietenkin, mutta siitä ei ole enää hyötyä, mutta mä saan Devil Roomin heti alussa Rock Bottomin kanssa. Tyyli vähentäisi jopa, tai sä et vaan menettäisi HP:tä Devil Roomissa tällä, en tiedä, onko totta, mutta Ei Devil taida Room, here I go. Ja Pound of Flesh, niin mä saan kaikki shop-itemit ilmaiseksi. Tai no, mä saan vaan yhden niistä, mutta silleen. Fuck, mä otin väärin. No, vittu. Sä oot lostina, joo. Joo. Ja sitten mulla syntyi tänne näitä mulkkuja, jotka jahtaa sua. Niin mä kävelin väärää hommaa ja nyt mä en saanut sitä Pound of Flesh. Vittu. Joo. Aika iso L, pakko myöntää. Aivan vitun iso L. Tai en mä tahtonut kuolla myöskään, niin silleen. Onko vyöhytty Eternal D6 vai we need to go deeper, koska mä käytännössä Lostilla kuitenkin vai Teleport 2.0. Koska se on guaranteed Devil Room itemi. Ehkä mä otan tämän. Joo, tehdään vaan silleen. Joo, that sounds cool, bro. Yeah. Go, bro. Vittu mä oon ihan masentunut ensi vuonna, kun Lucky tai enää saa halpana butti. Meidän pitää lähettää niille jotakin palautetta taktisesti. Jokainen tekee 10 eri sähköpostia ja No lähettää joo, niille, joo. että laittakaa uudestaan tämä. Näyttää liikaa rahaa opiskelijoille, niin ei pysty. No mutta... Jätetään meidän toimitusjohtaja. Mutta Elias, Katsoisu. montako kertaa sä kävisit vuodessa Lukifanssissa ilman sitä alennusta? Kahdesti ehkä, en mä tiedä. Ehkä kahdesti, jos kun siellä on se alennus, käytkö sä 4 kertaa? Ehkä. Niin, Helposti yli. Helposti. varmaan. Elikkä vaikka se per kerta ne tuottaa vähemmän, ne tuottaa lopullisesti kuitenkin enemmän siitä. Siellä on. Siis joo, kyllä mä kävisin varmaan Okiniirissä. Tai siellä Osakassa mieluummin, mutta tuohon halvemmin. Mitä se Ellu siellä nyt tulee? Polyphemus heti tokalla floorilla, kun mulla on Rock Bottomi. 4 poliitin itemiä putkeen. Jaa. Eli se on plus 4 damage ja damage multiplieria ja mä en menetä yhtään fire rateä. Se ihan hullu. Mä vaan one-shottaan kaikki nyt. Ja More Options olisi vielä tuolla kaupassa, mutta mulla ei ole yhtään mania. There's always a bigger fish. Niin. Heti kun mulla on tämmönen tuuri, niin mä yleensä kuolen jollekin bullshit ninja hämähäkille. PTM. Rostia. Tekit. Hyi vittu, tää on tää boss. Tää on tää paskasäkki. Tähän tuoloja ne Kai mä oikein kuolen. liikuttelee tuolla jossain muussa huoneessa. Mä en ole tahtoda syy.
Ja Incubus vielä Devil Roomissa. Oho. Seuraavaksi Sakibus. Sekin on hullu se robottamin kanssa. Se ois. Se on oikeesti sukku. On. Succubus 2x damage. Incubus sä saat käytännössä 20 vaan. Mutta se on 70% vähemmän vahingosta. Tai 70% sun vahingosta vaan. Mutta se on silti hyvä. Ottaisitko joten minimi? €1. Vai €2. Ehkä 2 Mitä? Oh my fucking god, mä vihaan tätä peliä. Mä posautin reroll boxiin, mä sain sitä 5 kolikkoa ja mulle tuli stopwatchi. Eli taas yksi quality 4 item, mutta mulla on vaan 5 kolikkoa. Mä en vaan saa tuota. Tää tiisaa mua tää peli. Mielenkiintoista. Joo, se vaan ei viitti kaikkea sanoa ääneen kotosalle. Aivan. Joo. Ancient Recall vielä, okei. Toinen Ancient Recall, Ancient Huge growth. Recallista, let's Huge go. growth incoming. Temperance. Okay. Sitten mä vihaan Temperancea oikeesti tuolla Lostilla. Tappaako se vaan sut? Siis, sä kävelet Blood Donation Machineen, se menee sun Holy Mantlen läpi ja tappaa sut heti. Sama homma tuolla Devil Beggarilla. Se on ihan sairasta. Dog tooth. No niin, let's go. Nyt mä pian kaikki mun Scramble Spaceitkin. Paikkaan sitten Drake. Tää? Drake. Drake. Annetta, ei. Ei, mä oon Mikä tyhmä. joku Drakein biisi? Ei biisi, vaan sehän... He barked for it. Siis mä oon nähnyt Tätä sen. mä en tiedä. Se on aivan sairasta. Siis Heikki sanoi, että se siis haukkuisi, jos se saisi jonkun tai se haukkui jollekin goth girlille, että se saisi sen tai jotain. Ihan vaan kun, ei kun se sanoi, että jos se pyytäisi, niin se tekisi mitä vaan. Eikö se haukkunut? Mm. Se haukkui sille sitten. Mielenkiintoista. Yes, up. Gulppi. Galp on varmaan mun lempipilleri, pakko myöntää. Gulp. Se on kun mä saan aina vaan sen joskus siinä ihan runi alussa, kun mulla ei edes oo Joo, trinkettiä. sama. Ja silloin kun ei edes tiedä mikä pilleri se on. Mitä ikinä Joo. se hyötyy. Jora Wizard mulle, kun mä sain istua paikalla 40 sekuntia. Siis Wiz legit yksi parhaimmista quality nolla itemeistä. The Wiz, kyllä. Siis The Wiz Se- ja sitten se Brainwormi ja mahdollisesti Brimstone, niin se on homing siinä sisällä käytännössä, koska Brimstone jatkuu loputtomasti, niin heti kun se on missaamassa, se vaan kääntyy vihoiseen. Ja sulla on tupla shotti Brimstonea. Ja se on vaan tupla Brimstone, joka aina osuu. Joo.
että mä olen ihan vitu vihreä. Okei. Ei yllätä. Ei ole. On. Ja perfection siitä. Let's go. Noin. Mikä se oli tän? Sanotaanpa. Tuppappa perfectioni. Ai kun mä kuulsin jo no active items siinä. Joka on vähän silleen ääs, koska... Niin, joo, no. mutta silleen se on ihan hyvä, kun mulla on tuo TP 2.0. Mutta joo, mä en saa mitään D-Infinityä tai Spin Down Dicea, mutta... Etkä siihen hyvä R-kiitä tai... No se on kyllä siis, se on ääs, mutta toisaalta en mä sitä nyt taho. Tai no se olisi kyllä kiva, niin mä saisin lisää noita achievementteja tällä Lostilla, mutta... Mitä veikkaat? Käykö tää TP 2.0? Niin teleporttaako se mut tänne Altpath-huoneen sisälle, jos mä en oo sitä avannut? Altpää? Siis... No se Suez Red ja Key. sitten... Ei kun... Onko se Materia vetänyt vielä? Niin, joo, se. Ei siis sen Fleshdoorin läpi. Ei kun sitä ennen siis kun ihan vaan kun Niin, siis, sä et oo unlockannut niitä, että jos sä tahat mennä toiseen suuntaan. Ei se mahaa sua sinne teleporttiin. Laittaa sit I am error ruuviin ja sitten se pääsee ollenkaan. Täällä on niinku tappunut kaiken tuossa pelissä. Joo. Oliko Martin Luther King niinku Dreamer? No sillä oli ainakin unelma. Sillä oli unelma. Se näki ainakin kerran, mutta... Että ainakin sen ite väitti, niin... On vähän suks. Miksei me sitä ruveta Hollow Knightissa? Voisi olla vähän niinku controversial. Okei, Krampus tapettu, let's go. Missä sä Lump of Gaul? No mä synnyin sinne ja... Let's go. Ja nyt mä oon Downpour 2. Ja mun pitää vielä nuo mirror-hommat vetää. Jos mä tahan esim. Materia vastaan mennä tappamaan. Ai Mirror Armor. Just näin. Ja sen On jälkeen mä kohtuullisen voisin... vahva ability. Omasta mieltä. Onko Pekka samaa mieltä? Joo, en mäkään sillä suoraan näitä.
FPS1 siitä. Joink. Ei saatana, tää on ihan vittu. Nyt mä sitten saan totta kai pelkkää sydämiä näistä arkuista. Entä se siis mun sydämen? Mä en käytä niitä sydämiä, kun mä pelaan ilman, tai mulla ei oo hitpointteja. Hello. Minne, missä kävit? Älä huoli. Mitään ei tapahtunut Kiinassa. Okei. Okay. Okei, Pageant Boy, en ois vihainen tuosta. Ja Counterfeit Penny. Mutta mulla on Perfectioni, joten mä en voi tuota hyödyntää. Ei vittu, tää on niin täydellinen vuoro. Niin täydellinen vuoro. Eli siis meillä molemmilla on starattorit, mutta mä tiedän, että sillä on mega. Ja mulla ei, ja mulla on tää itse. Ja tää juttu se, että uppaa tuplasti sitä starattoria, ja sitten mä vaan tapaan sen omalle, ja sitten mä saan vielä Big vuoron lopuksi. Let's go. Joo, sulla ei huono äänenlaatu, niin mä en saanut selvää Joo, ihan mitä sama. sä teet, mutta... Tai jos se olisi tullut täällä. Jos se olisi täällä, niin se olisi niin haipeisa. No fyr. Bum ass. Mä spawnasin I am Error huoneeseen, missä on pelkkiä piikkiarkkuja. Tässä on vaan 2 auki. Eikö iframeit loppu? Ei, mä pääsin mindseihin. No kun sitä ei käytä se aivoja, se ymmärtää, että mä voin niinku tappaa sen koko tiimin, mutta sit se päättää silti olla niinku puolustamatta ja sen takia mä What? Kuulostaa siltä, että sulla on vaan taito-ongelma, jos se voittaa. Ruvetaan. Ei. Pekka, mikä on sun mielipide voista? Sitä Tehintekistä. En oo käyttänyt sitä. Koska Butter Iisakilla on ihan goated, koska sä vaan pudotat sun activateemin, niin sä viet ne kaikki tuonne secret-huoneisiin ja sitten rerollat. Joo. Ei se on päättynyt. Let's go! Mulla on boiled babyn. Ei. Upula duplex tuli random huoneesta tai hommasta. Let's go. Eipä tuo haittaa. Parempi kuin se on keitetty vauva. On kyllä tuo Iisakki aika mielenkiintoinen osa noiden asioiden kanssa. On, todella. Hei, Black Candle. Nyt mä oon immuuni kihrauksiin. Kipara. Akira! Aki, ei! No. Akira. Tätä on vittu tupla. Ei. Vaikka sehän olisi ollut Mikä? jos olisi saanut tupla protect. Joo, tuplaprotekti. Inhonkin Mä tehdään. saan aina tuplaprotekti. Siinä on vaan 33.
täytyy todennäköisesti saada. Mutta kun mä saan sen aina. Tämähän niinku rest. Älä ole siinä. Sama Devil Room tuolla. Midnight Snacki, täysin hyödytön. Hei, Backstabberi ois täällä. Mä palaan ei siellä diplomatia. Juu. Sulla on aika paljon Mä- ideoita mä- nyt sille päivälle tehty. Mä en ihan Mä- hoksaa tuota. Mun mielestä Backstabberi ei ole ihan niin hyvä idea. Ei se oo siis oikeesti, mutta se oli paras noista. Joo. Joidenkin hommien kanssa siis ihan hullu, kun se on tupladamage. Mutta monen asian kanssa se ei vaan kovin hyvä oo. Kuka vittu paskoi? Ai niin. Mitä mä kuulin? Häh? Kuka edes paskoi itseänsä? Mitä mä kuulin? Mä en legit kuullu mitään sellaista. Minäkään. Mitä? Mielenkiintoinen röyhtäys kyllä Perttu sulta. Mutta silleen... Ei mitään, joku Eikö se oli paskoi Perttu, itseänsä. pasko itteensä, sen takia Mä se syyttää muita. Mä röyhtäsin, sit mä kuulin, että joku keskellä itseänsä vittu. Mä veikkaan, että se olit sinä, kuulit vaan itse. Jollakin paikoin hetki ihan vittuilla, jos tuli niin. Oliko se tuo mikä se oli? Oota. Tämä. Siis semmonen niinku niirikuulikohtaus. Mä kuulen. You can even say my name. Say my name. What is your name? My name is Goku. What is your name? Ja sitten tää oli joku tämmönen... miksi sitä kutsutaan? Pilaversio jostakin hommasta. Parodia. Niin parodia. Se oli. Mä tahon mennä ehkä huoneeseen. Joo, mennään vaan. 6-7. Hei, Book of Virtues täällä. Teleport enemy on hit. 20% chanssi. What? Onko tuo hyvä vai huono homma? Otapa mikä. Kun me ollaan Book of Virtues ja me ollaan TP 2.0 siinä, niin tää sanoo, että teleport enemy on hit, niin teleporttaako sen pois siitä mun huoneesta vai teleporttaako se sitten kokonaan, tiedätkö, silleen jonnekin mun taakse ja sitten mä vaan kuolen, kun se teleporttaa siihen. Fuckers, mä en voi saada. Saankohan sen En mä oo. Mitä sä meinaat? suluissa fuck your ass. Oh my god. No ne oli ihan Aivan. hauska, kuka pois? Katon Vähän sen. nastuin justiinsa. Oikeestiko? Mä ajattelinko sä just? Mä oon aina vähän punainen. Sä oot vähän tämmönen turkkilainen isänmaallistaistelija. Mm. Mä oon kreikkalainen isänmaallinen taistelija. Oikeesti. Let's Joo. go, mulla on 14 luku. Nyt. Hyvä. Mäkin kai. Vittu tää tyyppi on.
mennyt tohon ajan Mä tajan lähteä. Joo. Okei. Nähdään huomenna ainakin osaan teistä. Yes. Kyllä. Hei hei. Epä, Hei. aika hauska. Jännä hauskaa. Saatiin... saan se protektas vittu ne. We win this shit, man. Ei. Täytyy käyttää ei vittu, tää on paska. Ihmeet on kivun. Tällä ei saa olla ihmisoikein. Okei. Kääs meikäläisellä on tilanne, jos kumpaakaan kiinnostaa katsoa. Mä oon vaan rankkat matsissa. Tää se sanoo uumuu vieressä. 3138 on sulla aika tällä hetkellä. Elikkä... Mua kiinnostaa vaan se, että mitä se sanoo uumuu vieressä sen miinus tai plussa. 32,2. Okei. Jaa, missähän me menetin aikaa? Siihen meni aikaa. Joo. Se ihan järkeen käy. Miten niin mulla ei oo dashia tuossa? Mitä? Miten se vittu avoidas mun hyökkäyksen? Ei kun niin, kun se käytti Muddy Water. Muistatteko? Shot speedia. Missä kaikki mun famit on silloin, kun mä niitä toivon? Vanna. Banna. Do say potential. Joo. Totta kai. Ups, siinä meni tuo. My way. Tuo. Vittu se. Makusessa. Sä oot. Vittu mä oon voittanut. Ei vittu mä oon kusessa. Ei saatana mun vittu. Tää tuo vielä. Tässä Perttu pelaapi. Mä pelaan Pokemonia mun Showdownia. Ei Showdownia vaan Championsia. Champions, Showdown oli parempi. Siitä avaa ainoa asia, että tässä on paremmat grafiikat. No joo, se on kyllä totta. Ja mä tiedän, mä tykkään kyllä vähän sitä Olken grafiikasta. Se on, mutta kun se on vaan kuin jokaisella joillakin 3D-modeelit ja se on vaan vitun. No joo, se on kyllä. Mä en just tehnyt tuolle. Mä just riskeerasin mun koko runin yhden kolikon takia. Melkein tapoi itse. Oikein. Hustle. Hustle, nyt mä... Joo. Oi vittu, mä oon voittanut tämän pelin. Vittu, mä oon paras. Miten vitussa tää on onnistunut väistämään 2 saikia? Se on tietysti, että mulla on käppi tässä ja mä en vaan voi saada enää korkeampia tiihisiä. Joka on vähän väässä. Tämä oli kyllä chungus. Brimstone kummit. Jes, niin se kuoli. Tuo on täysin hyödytön. Did you say useless? Joo, sanoin. Stand. Ei Angel ruumia, tää on täysin hyödytön.
tehdään kuitenkin tälleen. Posautetaan tuo. Laitetaan enkeli. Ansapenkki. Sitten pistoni. Mennäänkö pitkään täällä? Tulee mennä aika pitkään todennäköisesti. Voi olla. Ei vittu, niin kuin se. Ei mun. Älä vastaa nyt. Vittu vasta. Ghost Goblin Judas on... Perfection, totta kai. Sulla ei oo. Let's kill these hoes. Mitä sä teet, Pektu, siellä? Syö salmiakkia. Tuo ei kuulosta siltä, että sä söisit salmiakkia. Pakko pyytää anteeksi, mutta... Sä pyytää anteeksi. Hei, kato. Trisagioni. Mä voisin itse asiassa vetää megaseitä niin nyt, jos mä tahtoisin. Onko mä vetää megaseitäniä? Et. Tahonko mä Little Stevenin? Kai mä nyt Sitten me on hyvää video pelaamaan vaihteeksi. Pelaa viisakkia. Ei vaadi. Mitä mulla on ollut. Äh, 25 kolikkaa vielä pitäisi keksiä tästä. Okei, siitä tuli helposti. 28 jopa. Ai siinä on batteribumi. Kysepä. Totta kai. Stand proud. Arfushi. Sitten HK:ta hakkaamaan. Harrinkoski. THK. En tällä tyypillä olisi tauntti. Ei siinä olisi vittu, se olisi niin vasta. Tai jääkö olisi tyyltä. Okei. Miten menee tämäkin? Kyllä se menee hyvin. Se on joko voitto tai häviä. Mä oon samaa mieltä tyypit. Jos mä tahtoisin.
Tahanko mä? Et mistä tapauksessa. Mä saisin nuo kaikki, jos mä tahtoisin. Tahanko mä vetää 4 completion markia tai 3, kun se oli, vai tahanko mä vetää 1? Se voi olla vaikeampi saada. Se on kyllä sen syömä, että sä ei tehdä. Sä mutta syödä näillä säkään. Ei hitrasta voi. On tyhmä. Mut pitäis terottaa. Et sä oo tyhmä. En oo. Todennut nykäs. Supertyhmä, eiku ei. Sori, tuo oli huono vitsi, et sä oo ollenkaan tyhmä. Se oli munkin mielestä. Se sai sen. Riiden kiinni toi lujaa. Tiispan, niin se Miksi se kuolee? Oli pakko käyttää tuo. Hups, mä käytin vähän itemme. No. Eikö tuo haittaa? Niin sitten... Toka puolikas. Belt. Nyt mulla on vyö. Nyt mä oon nopea. Onko mä ajan eroilla? Onko mä koittaa batteribumiin? Onko mä siitä mitään hyvää? En kai. Okay. Infested. The world. Testaa. Sekin. Tätä on mieluummin maailma ehkä. Staple. Siitä damaankin uppia vähän sen. Toinen infested. Sitten posautetaan IM Echo-tyyppi. Noin, nyt mulla on kolikot. Juu. Sitten vaan mennään. Sitten mennään tyyppi. Two sticks. Vähän äänes ehkä, mutta ihan hyvä. Niin. Että onko se ennätys? Onkin takia toinen näyttö on mukava, kun voi katsoa toiselta näytöltä aikaa. Mitä keltainen tarkoittaa? Sitä, että se oli nopeimmiten mitä vettiin sen vaihe. Okei. Tuohan aika hyvä. Hei, tuohan on aika Niin, hyvä. 0,4 kuitenkin. Minuutti ja 4 sekuntia. Mm. Ootko sä Perttu nähnyt noita meemejä noista kaulatatuoineista? Niin... Mistä? Et siis, mulla on IG:ssä alkanut tulla hommaa, että ihmiset ottaa kaulatatskoja ja sitten kommenttikentät on ihan hirveitä. Esimerkiksi joku ottaa vaikka tommosen vuohen, niin se on Golden Throat. Sitten jos se on vaikka Virgin Merita, niin se Marja, niin se on Virgin Throat ja Demonic Throat, Endless, Infinite, kaikkea tämmöstä. Oleta, että ei ole nähnyt. En oo. Olet oikeassa siitä, että sinne... Ei, hävisi. I'm so... Onko mä homing pommit vai... Okei, lead pencil, se on aika hyvä. What? Oho, mä melkein tapoin itteni just. No niin, kaikki. Läksi, haha. YouTube pretty, hahaha.